Heta Seikkula, HPK-naisten kapteeni. Me ollaan reenattu lujaa ja pelattu harkkapelejä. Me ollaan myös yritetty ryhmäytyä mahdollisimman hyvin, koska meillä on paljon uusia pelaajia. Hape vaatii meiltä pelaajilta tosi paljon kaikessa tekemisessä. Aina kun tehdään jotakin, niin mennään täysillä. Jäälle se on tuonut paljon monipuolisia ja vauhdikkaita reenejä. Meillä on paljon nuoria pelaajia, mutta meiltä löytyy myös sitä kokemusta. Meidän joukko on tosi tiivis ja yhtenäinen ja me ollaan tosi yritteliäitä eikä anneta periksi. Kaikki joukkueet on hyviä, mutta mä luulen, että ne pahimmat vastustajat on HIFK ja Kiekko Espoo. Meidän joukkueen tavoite on päästä ylempään jatkosarjaan ja kehittää sitä omaa peliä koko ajan eteenpäin. Pysytään terveinä ja toivottavasti nähdään hallilla!